Salmien kirja, kappale 74. Aasafin miete virsi. Miksi sinä Jumala hylkäsit meidät ainiaksi? Miksi suitsua sinun vihasi laitumesi lampaita vastaan? Muista seurakuntaasi, jonka muinoin omaksesi otit, jonka lunastit perintösuvuksesi. Muista sionin vuorta, jolla sinä asut. Ohjaa askeleesi ikuisille raunioille. Vihollinen on raiskanut kaiken pyhäkössä. Sinun vihollisesi huusivat kokous kokoushuoneessasi. He pystyttivät omat merkkinsä merkeiksi sinne. Näytti, kuin olisi tiheässä metsässä kirveitä heilutettu korkealle. Niin he löivät kaikki sen veistokset kirveillä ja nuilla rikki. He pistivät sinun pyhäkösi tuleen. He häväisivät panivat maan tasalle sinun nimesi asumuksen. He sanoivat sydämessään, me hävitämme heidät kaikki tyynni. He polttivat kaikki Jumalan suoneet maasta. Merkkejämme me emme näe, ei ole enää profeettaa, eikä ole joukossamme ketään, joka tietäisi kuinka kauan. Kuinka kauan Jumala vihollinen saa herjata? vihamies pilkata sinun nimeäsi lakkaamatta. Miksi pidätät kättäsi, oikeata kättäsi? Vedä se povestasi ja hävitä heidät. Jumala on minun kuninkaani ammoisista ajoista. Hän toimittaa pelastuksen maan päällä. Sinä voimallasi halkaisit meren. Sinä musersit lohikäärmetten päät vetten päällä. Sinä ruhjoit rikki leviätanin päät. Sinä annoit hänet ruuaksi erämaan eläinten laumalle. Sinä puhkaisit kuohumaan lähtejä puron. Sinä kuivasit väkevät virrat. Sinun on päivä. Sinun on yö. Sinä valmistit valon ja auringon. Sinä määräsit kaikki maan rajat. Sinä asetit kesän ja talven. Niin muista tämä, Viollinen herjaa herraa, houki kansa pilkkaa sinun nimeäsi. Älä anna pedolle alttiiksi metsäkyyhkysesi sielua. Älä iäksi unhota kurjesi elämää. Katso liittoasi, sillä maan pimenot ovat väkivallan pesiä täynnä. Älä salli sorretun kääntyä häväistynä takaisin. Kurja ja köyhä, saakoot ylistää sinun nimeäsi. Nouse, Jumala, aja asiasi. Muista, miten houkat herjäävät sinua kaiken aikaa. Älä unhota vihollistesi huutua. Älä vastustajaisi melua, joka kohoaa lakkaamatta. Kappale 76. Pesujohtajalle kielisoittimilla virsi Aasafin laulu. Jumala on tunnettu Juudassa. Hänen nimensä on suuri Israelissa. Saalemissa on hänen majansa ja hänen asumuksensa Sionissa. Siellä hän mursi jousen salamat, kilven ja miekan ja sodan. Seela. Kirkkaudessa valta suuruudessa sinä tulit voitto saaliin vuorilta. Urhoollisilta ryöstettiin aseet. He uupuivat uneen. Kaikkien sankarien kädet herposivat sinun nuhtelustasi Jaakobin Jumala, vaipuivat raskaaseen uneen vaunut ja hevoset. Sinä olet peljättävä. Kuka kestää sinun edessäsi, kun sinä vihastut? Taivaasta sinä annoit tuomiosi kuulua. Maa peljästyi ja vaikeni, kun Jumala nousi tuomiolle vapahtaakseen kaikki maan nöyrät. Sillä ihmisten viha tulee sinulle ylistykseksi, sinä myöttäydyt vihan ylenpalttisuuteen. Tehkää lupauksia ja täyttäkää ne Herralle Jumalallenne. Kaikki hänen ympärillään asuvaiset tuokot lahjoja peljettävälle, joka nöyryyttää ruhtinaiden rohkeuden ja joka on peljettävä maan kuninkaille. Kappale 77. Veisunjohtajalle, Jedutunin tapaan, Aasafin virsi. Minä korotan ääneni Jumalan puoleen ja huudan. Minä korotan ääneni Jumalan puoleen, että hän minua kuulisi. Ahdistukseni aikana minä etsin Herraa. Minun käteni on yöllä ojennettuna eikä väsy. Minun sieluni ei lohdutuksesta huoli. Minä muistan Jumalaa ja huokaan. Minä tutkistelen ja minun henkeni nääntyy. Siellä Sinä pidät minun silmäni valveilla. Minä olen niin levoton, etten voi puhua. Minä ajattelen muinaisia päiviä. Ammoin menneitä vuosia. Minä muistan yöllä kanteleeni. Minä mietiskelen sydämessäni ja minun henkeni tutkii. Ylkääkö Herra ikiajoiksi? eikä enää osoita mielisuosiota. Onko hänen armonsa mennyt ainiaksi? Onko hänen lupauksensa lopussa polvesta polveen? Onko Jumala unohtanut olla armollinen? Onko hän vihassaan lukenut laupeutensa? Sela. Minä sanoin, tämä on minun kärsimykseni, että korkeimman oikea käsi on muuttunut. Minä muistelen Herran tekoja, minä muistelen sinun entisiä ihme Minä tutkistelen kaikkia sinun töitäsi. Minä mietin sinun suuria tekojasi. Jumala, sinun tiesi on pyhä. Kuka on Jumala suuri, niin kuin sinä Jumala? Sinä olet Jumala, joka teet ihmeitä. Sinä olet ilmoittanut voimasi kansojen seassa. Käsi varrellasi sinä lunasit kansasi Jaakobin, ja Joosefin lapset. Seela. Vedet näkivät sinut, Jumala. Vedet näkivät sinut ja vapisivat. Ja syvyydet värisivät. Pilvet purkivat vettä, pilvet antoivat jylinänsä. Sinun nuolesi lensivät. Sinun pauhinasi ääni vyöryi. Salamat valaisivat maan piirin. Maa vapisi ja järkkyi. Meden halki kävi sinun tiesi. Sinun polkusi läpi suurten vetten. Eivätkä sinun jälkesi tuntuneet. Sinä kuljetit kansasi niin kuin lammas lauman Mooseksen ja Aaronin kädellä. Kappale 78. Aasafin mieten virsi. Kuuntele kansani, minun opetustani. Kallistakaa korvanne minun suuni sanoille. Minä vaan suunimietelmiin. mietelmiin. Tuon ilmi muinaisaikojen arvoituksia. Mitä olemme kuulleet, minkä olemme saaneet tietää ja mitä isämme ovat meille kertoneet. Sitä me emme heidän lapsiltansa salaa, vaan me kerromme tulevalle polvelle Herran ylistettävistä teoista, hänen voimastansa ja ihmeistänsä, jotka hän on tehnyt. Hän asetti todistuksen Jaakobiin, hän sääti Israelin lain ja käski meidän isiemme julistaa ne lapsillensa, että jälkipolvi saisi ne tietää, Saisivat tietää vastedes syntyvät lapset ja nekin nousisivat ja kertoisivat niistä lapsillensa. Niin nämä panisivat uskalluksessa Jumalaan, eivätkä unohtaisi Jumalan tekoja, vaan ottaisivat hänen käskystänsä vaarin, ja niin ei heistä tulisi niin kuin heidän isistänsä, kapinoitseva niskoitteleva polvi, sukupolvi, jonka sydän ei pysynyt lujana ja jonka henki ei pysynyt uskollisena Jumalalle. Efraimin lapset, aseistetut jousimiehet, kääntyivät pakoon taistelun päivänä. Eivät he pitäneet Jumalan liittoa, eivät tahtoneet vaeltaa hänen lakinsa mukaan, vaan he unhottivat hänen suuret tekonsa ja hänen ihmeensä, jotka hän heille näytti. Heidän isiensä nähden, hän ihmeitä teki Egyptin maassa, Soanin kerralla. Hän halkaisi merejä ja vei heidät sen läpi, hän seisotti vedet roukkioiksi. Hän johdatti heitä päivän aikaan pilvellä ja tulee valolla kaiken työt. Hän halkoi kalliot erämaassa ja juotti heitä runsaasti kuin syvistä vesistä. Hän juoksutti puroja kalliosta ja vuodatti virtanaan vettä. Yhä he kuitenkin tekivät syntiä häntä vastaan ja olivat uppiniskaisia niskaisia korkeimmalle erämaassa. He kiusasivat Jumalaa sydämessänsä Vaatien ruokaa himonsa tyydyttämiseksi, ja puhuivat Jumalaa vastaan sanoen: Voikohan Jumala kattaa pöydän erämaassa? Katsoo hän kyllä kallioniski, ja vedet vuotivat ja purot tulvivat, mutta voiko hän antaa myös leipää tai hankkia kansalleensa lihaa? Sen tähden Herra, kun hän sen kuuli, julmistui ja tuli syttyi Jaakobissa ja Israelia vastaan nousi viha, koska he eivät uskoneet Jumalaan, eivätkä luottaneet hänen apuunsa. Hän käski pilviä korkeudessa ja avasi taivaan ovet. Hän satoi heille ruuaksi mannaa. Hän antoi heille taivaan viljaa. Ihmiset söivät enkelien leipää. Hän lähetti heille evästä yllin kyllin. Hän nosti taivaalle itätuulen ja ajoi voimallaan esiin etelätuulen. Hän antoi sataa heille lihaa kuin tomua, siivekäitä lintuja kuin meren hiekkaa. Hän pudotti ne leidinsä keskeen, yltympäri asuntonsa. Niin he söivät ja tulivat kylläisiksi. Mitä he olivat himoinneet, sitä hän salli heidän saada. Eivät olleet he vielä himoansa tyydyttäneet, ja ruoka oli vielä heidän suussaan, kun heitä vastaan jo nousi Jumalan viha. Hän tappoi heidän voimakkaimpansa ja kaatoi maahan. Israelin nuoret miehet. Mutta sittenkin he yhä vielä tekivät syntiä eivätkä uskoneet hänen ihmeitänsä. Sen tähden hän lopetti heidän päivänsä niin kuin tuulahduksen, antoi heidän vuotteensa päättyä äkilliseen perikatoon. Kun hän surmasi heitä, kysyivät he häntä, kääntyivät ja etsivät Jumalaa. He muistivat, että Jumala oli heidän kallionsa ja että Jumala korkein oli heidän lunastajansa. Mutta he pettivät häntä suullaan ja valhettelivat hänelle kielellänsä, sillä heidän sydämensä ei ollut vakaa häntä kohtaan. Eivätkä he olleet uskolliset hänen liidossansa. Mutta hän on laupias, antaa anteeksi rikkomukset, eikä tahdo hukuttaa. Sen tähden hän usein kääntyi vihastansa eikä antanut kaiken kiivautensa nousta, sillä hän muisti, että he ovat liha, tuulahdus, joka menee, eikä enää palaja. Kuinka usein he iskottelivat häntä vastaan korvessa ja murehduttivat hänen mielensä erämaassa. Ja hyvä edelleen he kiusasivat Jumalaa ja vihoittivat Israelin pyhän. He eivät muistaneet hänen kättänsä, eivät sitä päivää, jona hän päästi heidät ahdistajasta, jona hän teki tunnustekonsa Egyptissä ja ihmeensä Soanin kedolla, muutti heidän virtansa vereksi, niin etteivät he voineet vesiojasta juoda, lähetti heidän sekaansa parmoja, jotka heitä söivät, ja sammakoita, jotka tuottivat heille häviötä, ja antoi heidän satonsa tuho sirkoille, ja heinä sirkoille heidän vaivan näkönsä, hävitti rakeilla heidän viiniköynnöksensä, ja rae kivillä heidän metsäviikuna puunsa antoi heidän karjansa alttiiksi rakeille ja heidän laumansa salamoille. Hän lähetti heitä vastaan vihansa hehkun, kiivastuksen, vihastuksen ja ahdistuksen, parven pahoja enkeleitä. Hän raivasi tien vihallensa, ei säästänyt heidän sielujansa kuolemasta, vaan antoi heidän henkensä ruton valtaan. Hän surmasi kaikki esikoiset Egyptistä, miehuuden ensimmäiset haamin majoista. Mutta kansansa hän pani liikkeelle kuin lampaat ja johdatti heitä erämaassa kuin laumaa. Hän johti heitä turvallisesti. Heidän ei tarvinnut peljetä, mutta heidän vihollisensa peitti meri. Ja hän vei heidät pyhälle alueelleensa, vuorelle, jonka hänen oikea kätensä oli hankkinut. Hän karkotti pakanat pois heidän tieltänsä, jakoi ne heille arvalla perintöosaksi ja antoi Israelin sukukuntain asua niiden majoissa – mutta niskoittelullaan he kiusasivat Jumalaa, korkeinta, eivätkä ottaneet hänen todistuksistansa vaaria, vaan luopuivat pois ja olivat uskottomia isien lailla, kävivät kelvottomiksi kuin veltto jousi. He vihoittivat hänet uhrikukkuloillansa ja herättivät hänen kiivautensa epäjumaliensa kuvilla. Jumala kuuli sen ja julmistui. Hän hylkäsi Israelin peräti. Hän hylkäsi asumuksensa siilossa, Majan, jonka hän oli pystyttänyt ihmisten keskelle. Hän salli väkevyytensä joutua vankeuteen ja kunniansa vihollisten käsiin. Hän antoi kansansa alttiiksi miekalle ja julmistui perintöosaansa. Heidän nuorukaisensa kulutti tuli ja heidän neitsyönsä jäivät ja vaille. Heidän pappinsa kaatuivat miekkaan, eivätkä heidän leskensä voineet itkuja itkeä. Silloin Herra, Heräsi niin kuin nukkuja, niin kuin viini voittama sankari. Hän löi vihollisensa pakoon, tuotti heille ikuisen häpeän. Hän hylkäsi myös Joosefin majan, eikä valinnut Efraimin sukukuntaa, vaan valitsi Juuran sukukunnan, Siionin vuoren, jota hän rakastaa. Ja hän rakensi pyhäkkönsä korkeuksien tasalle, rakensi sen kuin maan, jonka hän on perustanut ikiajoiksi. Hän valitsi Daavidin, palvelijansa, ja otti hänet lammastarhoista. Hän toi hänet imettävästi lammasen jäljestä, kaitsemaan kansaansa, Jaakobia ja Israelia perintöosaansa. Ja Daavid kaitsi heitä vilpittömin sydämin ja johti heitä taitavalla kädellä. Kappale 79. Aasafin virsi. Jumala, pakanat ovat tunkeutuneet sinun perintöosaasi, he ovat saastuttaneet sinun pyhän temppelisi, ovat tehneet Jerusalemista kivi raunion. He antoivat sinun palvelijasi ruumi taivaan linnuille ruuaksi, maan pedoille sinun hurskaittesi lihan. He vuodattivat heidän vertaansa niin kuin vettä ympäri Jerusalemia, eikä heitä kukaan haudannut. Me olemme joutuneet naapuriemme häväistäviksi, niiden pilkattaviksi ja ivattaviksi, jotka ympärillämme asuvat. Kuinka kauan sinä, Herra, olet yhäti vihoissasi? Kuinka kauan sinun kiivautasi tulena palaa? Vuodata vihasi pakanain ylitse, jotka eivät sinua tunne, ja valtakuntien ylitse, jotka eivät sinun nimeäsi avukseen huuda. Sillä he ovat syöneet Jaakobin ja tehneet hänen asuusiansa autioksi. Älä lue meidän syyksemme isiemme rikoksia, Anna armosi pian kohdata meitä, sillä me olemme sangen vihel tulleet. Auta meitä, sinä pelastuksemme Jumala. Nimesi kunnian tähden pelasta meidät ja anna meidän syntimme anteeksi nimesi tähden. Miksi pakanat saisivat sanoa, missä on heidän jumalansa? Tulkoon tunnetuksi pakanaiseassa meidän silmäimme nähden, sinun palvelijaisi vuodatetun veren kosto. Tulkoon vankien huokaus sinun kasvoisi eteen. Suuren käsivartesi voimalla pidä elossa kuoleman lapset. Ja maksa naapureillemme heidän helmaansa kertaisesti se herjaus, jolla he ovat herjanneet sinua, Herra. Mutta me, sinun kansasi, sinun laitumesi lampaat, Kiitämme sinua ihan kaikkisesti. Julistamme sinun kiitostasi polvesta polveen.